Nyt on kulunut kuukausi siitä, kun tultiin kuvaamasta Jäniksen vuosia. Kuukausista on työstetty ja mä mentiin kuvaamaan sinne Lapin luontoa ja videota perinteestä, joka on katoamassa aika vahvasti. Ja nämä kummatkin asiat on itselle ollut todella pitkän aikaa todella tärkeitä ja aina se oma henkilökohtainen Jäniksen vuosi joka kesä irtiotto arjesta. Ja olisi todella hienoa, jos se tunne edes puoliksi välittyisi näistä videoista sitten eteenpäin. Moro, mä oon Kalle. Morjes, mäkä on Sampo. Käytiin just hakemassa viimeistä varustetta tästä Lekalta ja nyt ollaan aika valmiita lähteä reissuun. Tervetuloa seuraamaan meidän Jäniksen vuotta. Ottaisin mun Jäniksen vuoden tähän väliin, kiitos. Tultiin tähän Saariselän Siula-kauppakeskukseen ja ostamassa polttopuulupa maapuita varten. Tää vähän nuotiollakin olemassa. Motiillinen saha eli kuutiollinen saha Havuhalkoja Sotajoen tien Lanssilta. 1 kuution maapuu polttopuuksi. Meillä on siis tulet taattu. Nyt on sitten reissun ruuat ostettu. Tää taitaa olla tää jako tällä reissulla muutenkin, että minä kannan ja sinä kuvaa. Mikä tarina? No niin, tuossa on täällä oli jätteenkeräys edistyksellinen paikka vuosia sitten, niin tässä oli rautarumut ja puut palavat ja muovit tuossa ja tuolla oli sitten paikka, minne kumikengät on pistetty pystyyn ja siinä luki, että rosvot tähän. Tässä on palaa meidän määränpäätä kuitenkin. Siinä on ensimmäinen valtaus, joka meidän toimesta tänne perustettiin 96. Katoppa Kalle, mikä tuolla. Täällä on meidän ensimmäinen yöpymispaikka. Autiotupa paha ajan kämppä. Lähetään repuun tässä vaiheessa sydästä. Painaako jo? No ei nyt tietenkään paina, mutta Helsingin julkiset repun kanssa oli tarpeeksi norsunpoikasen leikkimistä. Armonille terkut. Koitapa tehdä sama kangesessa. Tää hittaa sä Kalle teet. Mä ajattelin lyhentää tätä mun vyötä, koska mulla ei ihan vielä on näin hyvä elintaso mahaa, mitä tää vyö vaatis. Joten jos mä katkaisen sen about tosta kohtaa, niin mä saan aika täydellisen kappaleen itselleni. Sampo! Alkaako se ruoka ole kohta valmista? Joo, eikö mä etin tässä vähän puita ja silleen täällä, mutta mulla on hommia kyllä kans. Porsaa sisäkumi. Ensimmäisen illan juhlafiisti. Suupalasia.
hyvien tapojen mukaisesti pistetään paikat semmoiseen kuntoon niin kuin ne oli. Sitähän ei koskaan tiedä, jos on vaikka yöllä kylmissä mulahtanut tuonne jokeen. Tehdään sillä lailla tää homma, että saat tikkua raapasemalla. Tässä menee Sotajoen silta ja Sotajoki on meidän tuossa alapuolella. Paha oja jää nytten taakse. Matka jatkuu 12 kilometriä kohti Kultalaa. Hyvää matkaa, Kalle. Kulta. Seuraa tärkeää tietoa alueesta. Täällä pystyy juomaan joka paikasta! Tuolla on joki. Siinä se meni. Se on hieno joki. Ainakin jos minulta kysyt. Ollaan ensimmäisen päivän vaelluksen lopussa. Maali näkyy jo. Ivalojoen Kultala. Lähdetään katsomaan miltä se näyttää. Pikkasen tuntuu jaloissa. Ei pelkästään. Voi olla aika huomenna paha paikka, että pitää uija mennä yli. Hyvät naiset ja herrat, päivä 3, Poronkallo, Ivalojoki, sauna. Innostuin sitä vedestä niin paljon, että happi jäi sinne, mutta onneksi löytyi toi. Kalle sanoi, että tää on hito hyvän näköinen, meillä sopii kuulemassa hyvin. Kyllä, toi päässä meet, niin kyllä tulee arvosta. Ei siinä. Matka jatkuu. Turvallisuus ennen kaikkea. Historiaoppitunnin aika. Ollaan hoipereltu nytten 4 kilsaa alaspäin tuolta Ivalojoen Kultalasta ja samaa polkua alaspäin hoiperteli muuan herrasmies Oulusta nimeltä Frans Björklund. Näille paikkeille, tälle alueelle sammuja. Näki uneen, jossa sanottiin, että tässä olisi kultaa. 3 vuotta myöhemmin tältä alueelta olikin sitten kaivettu 20 kiloa sitä tavaraa. Ja tää onkin koko Ivalojoen alueen rikkain esiintymä ollut tähän mennessä. Frans itse kuoli sinä 3 vuotena sitten tuberkuloosiin. Surullinen tarina, äkkirikastuminen ja kuolema. Semmonen nerokas kaveri kuin Ville Hall laski joskus, että tässä Ivalojoessa on 13 000 kiloa kultaa ainakin. Niin sen perässä sitten aika monet ukkelit yritti tänne keksiä vaikka minkälaista härveliä, millä kaivaa niitä ylös niitä kultia. Ja yksi niistä oli insinööri Liljekvist. Sen oli kyllä pakko olla diplomi-insinööri. Kattokaa nyt tuota laitosta. Eikä tässä sen kummempia turha jauhaa mitään paskaa. Pitäis päästä yli ja minähän sen tein. Ja ennen kuin tuotte ne kaikki japanilaiset turistiystävänne tänne yrittämään samaa, niin pari pikkujuttu. Rinkka aina veden ylityksessä auki, koska jos toinen mulahtaa, niin ihan mielellään pääsisi tästä aika nopeasti irti.
Remmit myös aika löysälle, mutta silleen kuitenkin, että pystyt sitä kantamaan. Oman teorian mukaan painopiste voisi rinkassa olla myös kohtuu matalalla. Mutta siitä emme ihan varmaksi sanomaan, että jos siihen homma kusee, niin älkää syyttekö minua. Sitten hyvä kahluu sauvaa on äärimmäisen tärkeä. Tällä kokeillaan vähän missä on syvää ja kuinka syvää. Ja tähän sitten myös voi tukea pikkusen heikolla hetkellä. Ei siinä mitään. Morjesta! Ottaisin mun jäniksen vuoden tähän väliin, kiitos.